vielä väkisempi. No niin, sit saadaan tää mahtava tuo 6 metrin lentomäki alkamaan, siellä hyppäät on valmiina. Näyttäisi siltä, että kilpailu tänään aloittaa Venla Beatle. Ja sieltä Venla lähtee. Venla vetää siellä 3 metriä. Ja sitten kakkosena tänään hyppää Minja Aalto Lahden hiihtosäädöstä. Kolme metriä. Ja Minjalle pisteitä 89,8. Ja sitten vuoro on Kipsa Heiskanen, kova hyksä. Ja Kipsa liitelee 2,5 metriä. Kipsalle pisteet 87,1. Ja sitten vuoro on Melissa Suettava, paineen urheilija. Katsoa 3 metriä. Pisteet 88,6 kolmeksi. Ja sitten vuoro on Aatos Pönnö, joka on hiihtosäädöstä. Tässä on 2 metriä. Pisteitä 87,4. Ja sitten vuonna on Luukas Lehtimäki, Lahden hiihtosäädöstä. Oliko 3 metriä? Ja Lehtimäelle pisteitä 90,8 ja toisella sijalla. Sitten vuoro Aslan Dink, Lahden hiihtosäädöstä. Tästä 94,5 ja komeasti joululla. Seuraavaksi vuonna on Taimi Jussila, kovaa hiihtosäädöstä. Tasasta on 3 metriä. Jussilan pisteet 90,3. Ja sitten vuoro on Kevin Grönvall, kova hiihtosäädöstä. Ja
tasan 4 metriä päivän pisin. Ja 5.97.2. Sitten vuoro on Semmi Kukkola, kuuluvaa hiihtoseuraa. Kaksi ja puoli metriä. Ja se on 4.87.1. Ensimmäisen kierroksen päättää numero 11, Ossi Kroperi, Kouvola Hiihtoseura. Ja Ossille pisteitä 92 pistettä ja kolmanneksi. Hän on saatu ensimmäinen kierros tuossa K60 mäessä päätä. Ja toisen kierroksen aloittaa Venno Vittroa Rahan Hiihtoseura. Venla vetäsee tasan 3 metriä. Ja Venlalle yhteispisteitä 182.1. Ja seuraavana vuoro on Minja Aalto, Lahden Hiihtoseura. Minjalle 2,5 metriä. Minja Aallon yhteispisteet 176.4. Numerolla 3, Pipsa Heiskanen, Kouvola Hiihtoseura. Kaksi ja puoli metriä. Ja yhteispisteen 174.2. Seuraavana vuoro on Melinda Sloitten, Paimion urheilu. Tasan 3 metriä. Seuraavana vuoro on Aatos Pönny, Kouvola Hiihtoseura. Tasan 2 metriä. Yhteispisteet 174.8. Seuraavana vuoro on Lukas Lehtimäki, Lahden Hiihtoseura. Tasan 3 metriä. Yhteispisteet 182.1. Ja tätä on varmaan turha yhdistetyn urheilijoille muistuttaa, mutta se juoksu alkaa aika pian, että siellä kannattaa varmaan ruveta vähän veryttämään. Aivakin iso mäen osallistujia.
Ja sitten vuoro on numerolla 7, Aslan Dink, Lahden hiihtoseura. Ja taas Asta työtarvonnille jälleen 3,5 metriä. Saan yhteispisteet 188,5. Sitten numerolla 8, Taimi Jussila, Kouvolan hiihtosaavasta. Tässä on 3 metriä. Pisteet 181,1. Vuoro on Kevin Grönvall, Kouvolan hiihtoseura. Kevin tempasee päivän pisimmän 4,5 metriä. Ja yhteispisteet Kevinille tästä johto hypistä 196,6. No niin, sitten numerolla 10, Senni Kukkola, Lahden hiihtosarma. Anteeksi, Kouvolan hiihtosarma. Ja 2,5 metriä. Ja Sennille yhteispisteet 174,7. Ja tänään mäkiosuudet päättää täällä Karpalossa numero 11, Ossi Fröberi, Kouvolan hiihtoseura. Tasan 3 metriä. Ja Fröberin pisteet 183,3. Ossi meni tällä hypyllä 3. Eli ensimmäisenä juoksuun lähtee Kevin Grönvall, sitten Aslan Dink, Ossi Fröberi, Venla Wittgren ja Lukas Lehtimäki 5. Seuraavana jaetaan palkinnot kilpailussa K6 metrin mäessä yhdistetyssä. Tänään kovin pienessä lentomäessä oli Kevin Grönvall Kouvolasta. Kakkonen tänään oli Lukas Lehtimäki. Kolmantena tänään oli Taimi Jussila. Neljäs oli Aslan Dink. Aslan, hyvä! Aslan on tässä. Ja viides oli Ossi Fröberi. Kuudes oli Aatos Pönni. 7. Venla Wittgren. 8. oli Melinda Sloitker. Jaha, Melinda tuleekin oikein niin kuin kultatuolissa. Noin. Seuraavana oli Senni Kukkola. Hyvä Senni! Tänään myös maaliin tuli Minja Aalto. Hyvä Minja! Ja Pipsa Heiskanen. Hyvä Pipsa! No mut me en ottaa salahti! Olit siellä mun kuva, kun mä tarkkuudessa. Vähän epäilty. Noin, käypä Pipsa sinne joukkoon, niin otetaan sitten vielä ryhmäkuva.
No niin. Kiitos, hei. Kiitos paljon kisan järjestäjälle. Kiitos Leeville jälleen kerran. Tämä on hieno juttu. Samoin kaikille teille, jotka tulitte aina Paimiosta ja Helsingistä ja Kouvolasta. Ja kiitos kaikille. Tervetuloa uudelleen.